Tämän ohjeen tarkoituksena on auttaa havaitsemaan yleisimpiä tekniikkavirheitä omista videoharjoituksista. Auttipuolen eli rystykierteen yleisimpiä virheitä on se, että kivi karkaa liikkeelle lähdössä ulommalle linjalle verrattuna heittäjään. Kun kivi irrotetaan ulkoa sisään, on seurauksena hallitsemattomasti nouseva koukku. Innipuolen eli kämmenkierteen heitossa on erittäin yleistä, että kivi vedetään taakse viennissä pois heittolinjalta hakkien väliin. Liikkeelle lähdössä kivi risteää sitten heittäjän linjan kanssa ja on lopulta ulompana kuin heittäjän linja. Tällaisesta asennosta on lähes mahdotonta irrottaa koukuttamatta irrotusta sisään. Katsotaan seuraavaksi todellinen esimerkki videoharjoittelun tehosta. Katsotaan heitto ensin kokonaisuudessaan ja sitten osiin pilkottuna. Kiven lähtöpiste näyttäisi olevan aavistuksen ideaalilinjalta ulkona. Liukuasentoon saavuttaessa kivi on edelleen eri linjalla heittäjän kanssa. Tämän seurauksena takajalkaan tulee vastaliikkeenä kiertoa. Kun kiveä tuodaan ennen irrotusta lähemmäs heittolinjaa, kääntyy takajalka vastavoimana oikealle ja koko ylävartalo puolestaan kääntyy vasemmalle. Irrotus suuntautuu kiertoliikkeen vuoksi varmuudella sisäänpäin, vaikkei varsinainen irrotus näyttäisi sitä kuvakulmasta. Videoharjoittelun nyrkkisääntö on pyrkiä löytämään ensimmäinen virheliike ja korjata ainoastaan yhtä asiaa kerrallaan. Tässä ensimmäinen havaittu virhe oli kiven paikka lähtöasennossa, joten se valittiin korjattavaksi kohteeksi. Kun kiven paikkaa tarkasteltiin lähemmin, havaittiin, että kivi ei vieläkään ole täysin paikallaan, joten sitä säädettiin vielä hivenen. Tämän jälkeen hakille astuttiin takapäin, jolloin jalkaterä, lantio ja hartialinja saatiin kohti merkkiä. Kiven lähtöpaikkaa ja hakille asettumista muuttamalla koko paketti suoristui huomattavasti ja liukuvaiheen kiertoliikkeet katosivat kuin itsestään.